kiinni. Max sano koodit, niin mä lähden tulee vastaan. Jos code sitten. Toi oli paras. Oikein mä ois vitsannut jo 7 kertaa. Ei kun 3 kertaa jo. Mä lähden tulee vastaan, sano koordinaatit. Oota. Ai mä hyppäsin laavaa, mä luulin että se jahtaa mua. Hei! No kuoli kun mä luulin että se jahtaa vielä. Mä luulin että mä pystyn tehdä sen hienon trapin. Hei. Ei se on niin helppoa. No ei niin, hyppäsin laavaa ja sitten yhtäkkiä kuoli ja mun loppu suupit. Mennäänkö me 3 HG? Mä tuun kohta. Enää pitää tulos maailmasta. Mikä IP? Aksu, tuu tähän katsomaan. Oi! What IP? No niin. Tämä on viimeistä. Älkää jaksako pelaa koko ajan Capture Flagia. Tulkaa HGC. Kuolitko? Joo, tulkaa sellaiseen servuun. Mä lähetän tähän chattiin sen IP. Tulkaa siihen servuun, koska... Niin. Ai siihen, minkä sä annoit mulle eilen. Joo, se on ihan sika hyvä servu. Mä haluun kohta HG:hen. Eli miksi sä lähit? Koska mulla on flagi. Vai sen takia? Tappakaa nyt toi Tulkaa tohon servuun. Sitten siellä painakaa sit kompassista, kun siellä on Miakan kuva, menkää Kids PvP. Minulla on tankkifiilis, hei ota minut kiinni. Ihan jos kiinnostaa vaan, niin toi menee tubeen. Laittakaa mut. Sitten tämä, tulkaa kaikki tankkiin, tulkaa kaikki. Jos mä kaptuuran, niin me saadaan piste. Kerrotaan Excel. kautta tank. 1-1. Tapataan sitten. I'm gonna help you with my hand. I'm gonna... Mä kai tiedän, että on. Ai mikä OP? Mikä IP? Voiko joku lähettää Ja sen sitten mulle? kun te ootte siellä Miakan kohdalla, niin kerrotaan kautta tank. Voiko joku teistä lähettää mulle? Se on lähetetty jo. Ei oo mulle. No. Domio. Ja sitten kun ootte Kids PvP. Kirjoita Warp 1v1. Hub Hexton. Oota. Damian. Kirjoita kohta, oota. Kirjoita hyväksy, kirjoita PvP. Mäkin tuun PvP. No niin nyt, kirjoita, kun mä kirjoitan tälleen, sit kirjoitat 1v1 akke, kun mä kirjoitin sulle tämän jutun, kirjoita 1v1 akke, Miro 2121. Hei miten mä pääsen, kun täällä on tää PvP, mutta täällä ei oo ketään muuta. Kato tätä. Minulla on pomppufiilis, ei ota minut kiinni, jos saa. Ei saa refillata muista. Oli sun. Täydet. Mitä? Mä ite refillata. No ei, mulla ei jäänyt yhtäkään soppaa. Hei Elis, mä haluan ottaa sua vastaan. Mulla ei jäänyt yhtäkään soppaa ja mulla jäi ihan pari helavaa. Eli Sodrea, mene tonne alas. Ota kitti. En mä saa. Kauttamerkki PvP. En mä voi. Miksi? Ottanut. Kuka on mun tie? Haluatko sä sauppia? Joo. Tossa. Et sä soodii. Enpä saa sitä. Damian,
No, Kirjoita 1v1 Akkept Miro 2121. ok. Tässä ei sakkaa moi takas. Hereis. Damian, Ootas tää rahaa. minulla on pomppufiilis, ei ota minut kiinni. Hei Excel. Mä haluan ottaa Excelin. Mä haluan ottaa Excelin. Hei. Voit sä kysyä Haluatko, että mä rupeen streiffaa? Mutta voit sä sanoa tolle sun pikkuveljelle, että ottaa munkaan 1v1. Mä tipuin liian korkealta. Hei. Ei menen saa hakemaan refillata. Mulla on kaikki soupit mennyt, eikä saa refillata. Minne mun kamat meni? Mut hei. Sano Damian. Sano Excelille, että ottaa munkaan 1v1. Miten se tehdään? Ja kun teidän kielestä kirjoittaa Noniin, kirjoita Mitä? Warp 1v1 Onks sulla mennyt jo kaikki soupit? Joo. Excel. Noin. Elää! Et se ollutkaan sä. Siimaks minpäks tappelee? Fightti. I kill you. Ei tää on reilu. 5v1. No niin, tapetaan kaikki. Mä tapaan kaikki, ketkä täällä on. Kattakaa mun ammattilaisen refilasta, oottakaa. Vitsi, Nobon vastaan. Se kuoli! Tai Excel, sinä. katso vähän Tuolla tyyppi, tulkaa auttaa tappaa. Hei Excel, kirjoita, tappaa tää. mitä sun pitää. Minulla on pomppufiilis, ei ota minut kiinni, jos Mä oon saa. Warp 1v1. Minulla on pomppufiilis, ei ota minut Kirjoita Warp. kiinni, Joo, jos... ja sitten kirjoita kautta PvP. Ok. Tuu tänne. Ei saa refillata. Ja. Ei siinä Mä boostaan sua. Ei elä. Ei alkanut. On alkanut, sä sanoit. Mulla ei mennyt yhtäkään sorttiin. Pomppufiilis, ei ota minut Ja älä nyt kiinni, kokele. jos saat. Nyt on mennyt yksi. Mä käyn refillaamassa. No voi vitsi Excelin kanssa. Mitä? No voi vitsi, mä häviin Excelille. Mitä? Mä oon huono PvP. No mä kuolin. Mä en kuole Excelille. Ei kun en kuole. Kuolevansalla on mennyt souppiin. Kaikki. Ja mullakin. Ei tee. Mulla jäi yksi roppi ja just mä otin sen ja... Otetaanko uusiksi? Ok. haluan Damian, haluatko että mä trollaan sut? Katoppa taakse. Oh. Combo man. Auta! Joo. Mä oon ottanut kaiken. Kompo. Minulla on pomppufiilis, ei ota Nyt sä saat mun minut komboa. kiinni, jos saat. On jo. Mä... No! Soupit. Anna, kuulokke tippu. Ei! De. Noniin, nyt mä menen. Noniin. Sanoko Tomille, että soittaa teille? Mä Noin. tuun auttaa Damiania. Miksei? Minulla on Ketä? Minä? Tässä on Sharp 2 Miro, mä autan sua. Mistä te ootte? Kaikki tulee nyt 1v1 Miro. tänne. Missä te Miro. ootte? Kysy Mirolta, mä en muista tässä. Oletko kaikki vastaan vai? Aika ets. Hei, Mikä se servu IP on? Damian, minä vastaan Max Minipax ja Hei Damian, mä
Demian, mä haluan ottaa sua vastaan 1v1.